Pictural Oy:n kehittämä mediapalvelin mahdollistaa videoiden esittämisen ja ohjaamisen samanaikaisesti yhdellä tai useammalla projektorilla tai näytöllä. Kehityshankkeen tavoitteena oli saada tuote myyntiin kansainvälisesti. Hankkeen aikana hankittiin prototyypit, joita käytettiin ohjelmiston kehittämiseen, sekä demolaitteisto, jota hyödynnettiin palvelimen testaus- ja esittelykäytössä. Lisäksi hanke mahdollisti 2 työntekijän palkkaamisen. Kaustisella sijaitseva Pictural on nyt kasvanut 10 asiantuntijaa työllistäväksi yritykseksi. Seuraavaksi yritys jatkaa kansainvälisen myyntiverkoston laajentamista ja tuotteen jatkokehittämistä. Hankkeen toteuttaja Pictural, rahoittaja Pirityiset ry.